Oletko hyvässä kunnossa? Vai haluatko hyvään kuntoon? Tarvitsetko lisää energiaa arkeen? Olen Pia Vuohelainen ja toimin valmentajana Tehomuuntaja Oy:ssä. Itse uskon, että kokonaisvaltainen hyvinvointi on avain menestykseen. Minulla on ollut viimeisen 10 vuoden aikana kunnia valmentaa ja opettaa satoja asiakkaita ja auttaa heitä onnistumaan omissa tavoitteissaan, olivatpa ne sitten kehittyä parempaan kuntoon, löytää uusia vaihtoehtoja muutostilanteissa tai kehittyä paremmaksi ratsastajaksi. Kuntovalmennukseni on räätälöity kokonaisuus kehopainoharjoittelua, liikkuvuusharjoittelua, pilatesta ja voimaharjoittelua jokaisen asiakkaan kunnon ja terveydentilan mukaan. Ratsastusvalmentajana kehitän ratsukon tasapainoa, yhteistyötä ja ratsastajan istuntaa. Faktahan on, että kehittämällä kehonhallintaasi parannat myös ratsastustasi. Pitkä life coaching taustani auttaa sparraamaan asiakkaitani henkisesti. Usein henkinen vahvuus onkin juuri se tärkein tekijä, joka määrittelee onnistuuko joku vai ei. Pelon hallinta ja pelon kohtaaminen ovat tärkeitä teemoja ratsastusvalmennuksessani. Olitpa sitten nuori tai jo elämää pitkälle nähnyt ja kunnoltasi perusterve ihminen, uskon, että räätälöity yhdessä treenaaminen on hauskaa ja tehokasta ja tulokset näkyvät nopeasti. Hei, minä olen Salla. Tämä konserttipianistin työ vaatii paljon hartioita niskalta ja selältä. Ilman treenaamista en pystyisi tätä työtä tekemään. Lue lisää ja varaa aikasi tutustumistreeneihin osoitteessa www.tehomuuntaja.fi. Nähdään!